hanaa, niin viet luistos sitä. Vitonen vaan. Anna mennä vaan vitosella. Anna mennä vaan. Ota veke. Kaasu pohjassa vaan. Ja siinä on se puusilta, 90 vasen. Se ei aiheuta mitään, toimi hanaa vaan sinne. Hyvä. Vitosta vaan. Siellä on. Ai jaa. Vähän veke, mutta anna mennä vaan. Ja nelosella sinne. Vähän sladissa yli näin. Just noin. Ja hanalla, käännä lisää hanaa vaan, niin se menee kuin itestä. Just. Kaasua vaan. Ja sisältä yli ja pitkää pesää. Ja kaasua vaan. Ja taas kaasulla vaan tonne käännä. Just noin. Ja taas kaasua vaan. Pikkasen niinku ylikovaa, niin se kääntyilee. Mitä sitten? Yli vaan keskeltä. Vittu se mihinkään käänny. Hyvä. Nyt vähän veks. No en mä tiedä. En oo ihan 100 varmaan. Anna mennä vaan. Oho. Ja hanaa. Kaasua, pidä pohjasi, niin sä näet kuinka helppoa se on. Ja vitosta päälle. Nelosella tosta viikkaa niinku vähän sladis yli. Just, kun ei tiedä mihin menee. Ja tästä keskeltä, pidä kaasupok, pidä. Nyt, kaasua, hyvä. Nyt alkaa löytyä. Kaasu pohjas. Hyvä. Ja nyt vedet käteen. Joo. Me pysäytään eka 90, niin veivataan lapaseen siellä. Jengi saa katsella, hypätään katolle. Ja... Kattokaa köyhät vanha vetomiehen aisaa.